tekemään screeniä. Lassi Nikkarinen, Lehto takaisin. Lehto pysäyttää Ojala, viimeistele. Garrett, Järvi, Hillard, kolmonen ilmassa. Raudasta ulos ja me sinne pääsee. Ensimmäisen pallon kiinni Timothy Holyfield. Numerot 4-4. Lehto. Jos jätät majurille kaistaa, niin hän lähettää tuon. Garrett kuitenkin pallossa. Kolmonen pyörähtää sieltä kupista ulos. Nyt Neisenin heikko syöttö. Ja me virheiltä tulee. Kuitenkin selvittää tilanteen. Garrett vastaan Ojala. Kaukaa me karhupasket pelaa, mutta miksei pelaisi. Holyfieldiltä me hyvä heitto. Nopeasti me kaaren takaa lähtee heitot. Garrett Jr. nappaa pallon, levypallon. Hyökkäysalueelta. Neitsäni juoksee oman kuvionsa ja pääsee pujahtamaan sieltä Peltomaan hänen lentonsa. Menee aina korille asti, mutta pallo ei löydä pussiin. Ojala menee toiseen suuntaan ja on kyllä vauhtia tässä PC Nokia joukkueessa. Järviren pitää pallon rauhassa itsellänsä ja miksei tekisi juuri näin. Nyt käyttää erinomaisesti tuonne Peltomaan rakentama screenitilante. Šarševic, Järvi. Haastaamme Lehto. Step back. Onnistunut. Se kaunista pelaamista. Liikenevän 10 sekuntia. Lehto kuitenkin räväyttää tuosta nopealla tahdilla heiton. Se menee ohitse. Garrett painaa vauhdilla. Pallo jää pomppimaan sinne meidän riman päälle. Järvi kuitenkin nappaa pallon mukaansa. 10 sekuntia heitto kellossa. Järvi haastaa. Ja osuu. Ahonen on siinä edessä kädet pystyssä, mutta me niin vain. Tuo askel taakse, hyppy heitto. 5 sekuntia tätä jaksoa jäljellä. Nikkarinen pallossa, Peltonen edessä. Peltosen läpi, Nikkarinen osuu, 3 pistettä. Nikkarinen vastaa Noukkojärven suoritukseen ja näin. Ensimmäinen jakso on taputeltu, numerot on 23-23. Loppujen lopuksi pallon pyöriminen päätyy Malcolmin käsiin ja hän on heitto paikoilla. Nikkarinen. Haastaamme löytää aukon ja oi että. Sitä kyllä kelpaa hidastuksia ja napsia. Kun Nikkarinen löytää pienen välin. Nikkarinen Nathan. Neisänä vastaan Hillard. Hänen onnistunut 3 pisteen osumansa. Okkojärvi. Hillard. Näin löytää. Järvi. Hillard. Komea ajo. Oikealla kädellä nosto. Puolustavan pelaajan yli. Ja suoraan sukkapussia venyttämään. Lehto. Lehdolle annetaan tila. Lehdolle annetaan tila. Kova suoritus Pullmanilta. Tesoman prinssi. Šarševic. Peltonen. Onnistunut kori ja jälleen ylös. 38-35. Kun vitonen, 4,5 on tätä jaksoa jäljellä ja Ojala. Näin nostamassa me. Esänillämme Ojalalle. Järvi. Järvi tekee mitä Järvi osaa. Vehmaselle me toinen virhe siis. Garrett nappaa tuonne Nikkariselle tarkoitetun syötön käsiinsä. Vehmanen antaa vierelle Malcolm. Malcolm lentää korin päälle, mutta meidän heittoa ei kuitenkaan saa siitä päältä laitettua alaspäin. Mutta mikä siinä onnistuu se tuollakin. Nikkarinen ajetaan ahtalle ja tämä peli toimii. Malcolm nyt pääsee lyömään pallon alaspäin. Minuutti 21 toista jaksoa jäljellä ja me tuomari näyttelee aika lisän merkkiä. 40-48 ja meidän vierailijat nappaasi tuosta edellisestä aikalisestä. Puoliaikaa jäljellä me se 15 sekuntia, josta puolet on heittokellossa vielä jäljellä. Malcolmin heitto jää vajaaksi. Holyfield kuitenkin pallossa kiinni ja nytten
Nyt näkyy sitten todellista ylivoima Kauhajoen toiminnalla. Garrett Jr. kuitenkin nappaa pallon omillensa. Näin jälleen Karu Basketin peli pyörii hyökkäysalueella ja komeasti TJ Holyfield pyöräyttää Ojalasta ohitse. Pelivälineen takaisin Pesenoken puolelle. Nyt Ojalalta heikko syöttö. Garrett Jr. muistamme kikkakirjan Gibsonin puolelta ja me löytämme käteensä tuohon syötön. Garrett juoksee screenin. TJ Holyfield. Oja ajaa sitten Ojalan ohitse. Ero päässyt venymään 14. Järvi vastaan Nikkarinen. Koko Järvi ei saa kahdella ensimmäisellä onnistunutta, mutta me viimeinen sitten osu. Mahdollisuutta tuossa ollut. Jälleen sitten Garrett Jr. ottaa pallon kiinni ja lyö pallon alas. Garrett Jr. muistaa me Greg Gibsonin pelikirjat sitten nähtävästi täysin ja täydellisesti. Loppujen lopuksi tulee, kun ei sanaa ajaa loppuun asti. Bojan Šarčević, hänenkin nuoren pojan olemus, pysäyttää tuon hyökkäyksen. Ja näin venytetään sitten vastahyökkäyksellä. Lämmittely osuva pois. On tulossa kentälle siis seuraavassa. Ojala korinalta pallo mukaan ja levystä sisään. Korin sisältä ja PC Nokia aikaisessa vaiheessa pysäyttää tuon rynnistyksensä toiseen suuntaan ja lähtee peruuttamaan puolustusalueelle. Tällä kertaa se tuottaa tulosta. Antero Lehto. Hänelle jo 15 kausi siis Suomessa. Maakko. Komea heitto me Iljar Kasevic. Nikkarinen miehessä kiinni. Nikkarinen jää sitten kokeneen Šarčevićin jalkoihin. Ajuri Lehto pääsee innamasta loppujen lopuksi ohitse. Pieniä vaikeuksia siinä oli. Meissän onnistuneet kaksi pistettä ja vapaa heitto viivalla. Kolme pelaa toisessa joukkueessa. Malcolm oli täällä, kun Garrett vastaa palloa. Se ei kuitenkaan löydy sukkaan. Innama. Hugo Buhman jää siinä screenin kiinni. Innama nostaa levystä sisään. Meitsän löytyy sieltä korinalta, hän onnistuu. Seuraavassa vaihdossa sitten tuon 20 rikki. Vehmanen onnistuu. Omaa pelien juoksua, mutta me siinä nyt on aika lailla me mahdollisuudet vähissä. Komea peli sitten Kauhajoelta. Malcolmille pelataan pitkä syöttö toiseen suuntaan ja Nikkarinen. Peltonen hänen edessäänsä. Peltonen jättää aika paljon tilaa Nikkariselle ja Nikkarinen käyttää sen juuri näin hyväksensä. Molemmilla joukkueilla tämän kauden aikana ongelmia kokoonpanonsa kanssa. Ojala. Garrett Jr. erinomainen blokkaus tilanteessa. Sen jälkeen Järvi painaa toiseen suuntaan ja Epo onnekseen ei tuosta coast to coast korjaa onnistu tekemään, mutta olipahan erinomainen tuo. Buhman. Buhmanin syöttö jää tällä kertaa Holyfieldin käsiin. Malcolm. Malcolm jälleen lyö pallon alas. Oliko jo neljäs vai viides? Kun numero yksi lentää ja pääsee lyömään palloa alaspäin. Garrett tekee screenin. Malcolm levittää. Holyfield. Ojala edessä. Venyttää. Lehto. Virtolan screeni tekee tuhojansa. Aosen kolmonen lisää kotijoukkojen salto. Järvi. DJ Holyfield. Lyö pallon alas. Hakee itselleensä tuolta kaaren takaa tilaa ja leikka. Hyvin löytyy me syöttö Neitsänille. Hänen leijapinsa ei kuitenkaan ettei tuhoja. Vehmanen. Garrett. Garrett donkkaa kaukaa. Garrett nousee ilmaan kaukaa ja lyö pallon alas. Siinä oli me 5 sekuntia me tästä yksi heitto tulee. Pallo menee päätrystä yli. Ja digitaaleihin jäi aikaa vielä muutama tuhannesosa. Mutta me tämä ottelu alkaa olemaan sitten taputeltu ja
Vierasjoukkue on voittanut tämän ottelun numero 75-99 ja Kauhajoelle isot onnittelut voitosta.